Ja näin. Tervetuloa seuraamaan uutta Baldur's Gate 3 pelikertaa. Hyvät suomalaiset, aloitan tässä uudella opetuksella. Aiheena on laittomuuden mies. Esimerkiksi Tessalonikalaiskirjeessä 2:3-4 sanotaan näin. Sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. Laittomuuden ihminen ilmestyy kaadotuksen lapsi, tuo vastustaja ja korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Tässä on niin kaksi kohtaa. Kapinan täytyy sattua ja laittomuuden miehen pitää paljastua. Jos olet kiinnittänyt huomiota ja tiedät, että nämä molemmat kohdat ovat jo tapahtuneet. Vuosikymmeniä yksi mies on hiljaisesti työskennellyt kulissien takana, luoden kaaosta ja tuhoa. Suurella hyvin paljon tuhoa ja maailman historiassa. Tämä mies on esimerkiksi kehunut järjestämällä maailman finanssikriisin. Hän on horjuttanut hallituksia ja talouksia ympäri maailman. Hän on ollut sotien yllyttäjä. Hän on vastuussa loputtomista kuolemista. Hän on järjestänyt kaappauksia, hallitusten vaihtoja ja kaappauksia Slovakiassa, Kroatiassa, Georgiassa, Jugoslaviassa ja mahdollisesti muissakin maissa. Hän on ostanut poliitikkoja ja poliittisia puolueita. Hän on ylpeästi myynyt kanssajuutalaiset natsimiehityksen aikana, toisen maailmansodan aikana. Hän on rahoittanut ja järjestänyt antikristittyjen järjestöjen toimintaa planeetalla. Hän on avoimesti ajanut ihmismäärän vähennystä planeetalla. Ja hän on ostanut mediaa ja median taloja. Hän on käyttänyt niitä ohjaamaan ja vaikuttamaan yleiseen mielipiteeseen. Hän on sanonut näin 1993 kesäkuun 3. Se on jonkin sortin tauti, kun pidät itsessäni jonain Jumalana, luojana, kaiken luojana, mutta olet ok sen kanssa, koska olet alkanut elää sitä. Tämä on yllättäen vuonna 2011. Maailmalla ei ollut mitään ideaa, että tämä mies oli olemassa, eikä siitä, että kuinka laajalle hänen influence oli ja kontrolli oli levinnyt maailman tapahtumissa. Tämä muuttui, kun Fox-uutisten kommentaattori Glenn Beck aloitti massiivisen
paljastuskampanjan useiden kuukausien aikana, jotka paljastivat mies näiden vuosikymmenten aikana järjestämät tuhon. Hänen nimensä on George Soros. Tästä oli seurauksena paljastus laittomuuden mies maailmalle. Beck piti lähteä Vox-uutisista, mutta hän auttoi täyttämään profetian. Nyt maan ihmiset tietävät, kuka on laittomuuden mies. Niin ja hän on myös ollut mukana Lähi-idän ja Pohjois-Afrikan kapinoissa 2011. Se laajuus oli niin suurta kuin koskaan ennen. Tästä tarttui toisesta maasta toiseen kapinoiden kaikki samalla kertaa, horjuttaen koko aluetta. Tämä johti maailmanlaajuiseen miehitysliikkeeseen. Niin, tässä oli aika pitkä opetus siitä, kuinka yksi mies voi saada koko maailman sekaisin, koska hänellä on niin paljon vaikutusvaltaa ja rahoitusta. Ja koska se on pelottava ajatus ja sitten tapahtuu oikeasti. Mutta voisin jatkaa tätä peliä nyt tähän.